Jakoniassa jokainen, joka ei kuulu yhteiskunnan ulkopuolelle, on jonkun hallitsijan määräiltävissä. Nämä hallitsijat eivät ole kuitenkaan kansan etu edellä, vaan häikäilemättömiä oman edun tavoittelijoita tai täysiä mielipuolia. Tällaisessakin seurassa on niitä, jotka nousevat kaikkien muiden yläpuolelle julmuudessaan ja sekopäisyydessään. Käydään läpi 5 Jakonian hirvittävintä hallitsijaa. Matar Fernal. Kun on suuren uskonnon päähiehuja, niin voi päätäyttyä helpostikin semmoisista omituisista päänpistoista, että mikä on hyvää. Kuolleen Jumalan uskonnon kirkkoisä Matar Fernal kehitti ensimmäisenä opinkappaleen, jonka mukaan kirkon pitäisi saada säädellä sitä, että kuka pääsee lisääntymään ja kuka ei. Kaikki ne, jotka määriteltiin epäsopiviksi lisääntymiseen, pakkosteriloitiin kirkon toimesta. Koska kuolleen Jumalan uskonto on nykyään laiton ja sen kirjoituksia on paljon kadonnut, niin voi vain kuvitella, että mikä ihme Fernalin sai ajattelemaan tällä tavalla ja pistämään asian vielä oikein uskonnon lajiksi. Myöskään ei ole tiedossa, että miten Matar Fernal kohtasi loppunsa. Miral. Joillekin ei pitäisi antaa valtaa, mutta sitä he kuitenkin saavat. Miral oli suurien metsien keskuudessa kasvava praedor, joka nousi valtaan erään kauppiassuvun saattelemana. Miral nostatti sitten suuren armeijan metsien keskuudesta, jonka avulla hän aikoi marssia Farigniaan taivaan suuren suden oman armeijan kanssa. Miralin hirmutekoihin kuului muun muassa Artanten pappien hirttäminen sen vuoksi, että hän saisi jonkinlaisen palatsin itselleen heidän temppelistään. Lisäksi, koska hänen mesenaattinsa alkoivat kääntyä häntä vastaan, niin hän tapatti heidät seisottamalla heitä sian virtsassa. Miral lopulta kohtasi loppuunsa epäselvissä oloissa, kun 2 suurta armeijaa hajosivat. Ehkä ei oikein sopiva loppu hänelle, mutta loppu joka tapauksessa. Reikor, tunnettu myös rosvokuninkaana nykyään. Tämä 20 vuotta itäisiä maita piinannut henkilö tunnetaan ihan eri tavalla nykyisin itäisillä mailla. Reikor ajautui kuin varkain erään talonpoikaiskapinan johtoon, joka menestyi. Tähän asemaan hän pääsi lähinnä nokkelan sanavarastonsa ja häikäilemättömyytensä avulla. Kun Reikor nousi valtaan, hän tapatti kaikki aateliset, jotka olivat jääneet vielä itäisille vuorille, sekä heidän palvelijansa ja tukijansa. Tämä hän teki jättämällä ruumiit näyttäville paikoille keräämään kauhua ja kärpäsiä. Ruumiita jätettiin niin paljon mätänemään, että nykyään oppineet uskovat, että kulkutauti, joka raivoaa siellä edelleen, olisi jotenkin tekemisessä näiden ruumiiden ja esille jättämisen kanssa. Tai sitten kyseessä oli vain aatelisten kosto haudan takaa. Kuka tietää? Reikor kaatui lopulta kavaltajan tikariin, ja nykyään itäiset maat ovatkin melkoinen hajanainen joukko erilaisia liittolaisuuksia ja sotia. Ja kulkutautia. Ei pidä unohtaa kulkutautia. Mutta nykyään Reikor muistetaan aivan eri tavalla erilaisissa lauluissa ja runoissa. Hän muistetaan talonpoikaiskapinan johtohahmona, joka auttoi talonpoikia katkaisemaan kahleensa. Monista muista asioista voidaan olla taas hiljaa. Teniran Mada. Aikoinaan Madan sukuni nostettiin kuolevaisten hallitsijoiksi velhoneuvoston toimesta Jakonian sisällissodassa. Mutta asiat ovat muuttuneet sitten sen jälkeen. Teniran Mada oli kasvanut viinan ja muiden himojen parissa, mikä ei varmasti tehnyt hyvää hänen kehitykselleen. Teniran surmautti ennen pitkää vaimonsa ja poikansa päästäkseen tyttäriinsä käsiksi. Hän kajosi jokaiseen tyttäreen vuorollaan, kunnes eräänä
yönä hän oli poistunut unen kautta. Tosin kuiskutellaan, että hänen tyttärellään viimeisellä sellaisella, joka nousi sitten valtaan, olisi ollut jotain tekemistä asian kanssa. Tämä herätti tietyissä aatelisissa kuitenkin himon kultteja. Näissä kulteissa aateliset koettelevat halujensa rajoja erilaisilla tavoilla, niin laittomilla kuin epämoraalisilla tavoilla. Remus Thesioporus. Oliko mukaan ensimmäisestä kohteesta mitään epäselvyyttä? Remus Thesioporus oli viimeinen velho, joka oli elänyt Borvarian aikoihin. Hän oli myöskin elitisti sekä myöskin vainoharhainen sekopää. Remus asui Jakonian keskipisteessä, Tulathissa, joka myös suljettuna kaupungin nykyään tunnetaan. Ja hyvästä syystä, vaikka sitä ei tavallinen jakonialainen nykyään tietäisikään. Jakonian sisällissodan aikaan Remuksen onnistui välttää jokainen salamurhaajan nuoli sekä myrkytetty pikari, mutta hänenkin kärsivällisyydellään oli rajansa. Jakonian sisällissodan lopuksi Remus aikoi tuhota koko Jakonian maailmanloppuloitsullaan, mikä on yhä kesken jossain hänen palatsinsa suojissa, eikä sitä voi perua. Remus kaatui lopulta demoniritarin miakkaan. Vai kaatuiko? Nimittäin huhutaan, että hän on yhä elossa jossain palatsinsa suojissa, tehtailemassa nimettömiä olentoja, jotka nykyään enää asuvat Tulathin suojissa. Tämän videon tekoon on osallistunut Mika-Matti Pekonen, Ville Vuorela sekä myöskin Joona Laaksonen. Kiitoksia paljon avustanne ja nähdään taas ensi kerran Ropetuvassa.